Päivittäinen kiitollisuuden harjoittaminen on muuttanut mun elämääni. Entisenlainen kielteisyys ja omavoimainen pessimismi ovat hiljalleen alkaneet väistyä ja elämään on tullut toivoa, iloa ja myönteisyyttä, jotka helpottavat raskaidenkin asioiden kohtaamista. Avain kiitollisuuden löytämiseen on paradoksaalisesti ollut sellaisten vaikeuksien kohtaamisessa, jotka ovat tuntuneet lähes ylivoimaisilta hyväksyä. Olen joutunut luopumaan itselleni isoista asioista, jotta todelliset kiitollisuuden aiheet elämässäni ovat päässeet esiin ja näkyville. Miten harjoittaa kiitollisuutta? Ensimmäinen tapa on tehdä siitä rutiini. Luetella päivittäin mieluiten aamuisin 3-10 kiitollisuuden aihetta, olivatpa ne miten yleviä tai arkisia hyvänsä. Kiitos, että saan hellittää suorittamisesta ja että kaupasta saa valmiita kasvispyöryköitä lapsen synttäreille. Toinen tapa on alkaa kiittää asioista, jotka tuntuvat itselle vaikeilta, kuten vaikka lapsen kiukusta. Tuosta tuo terve, elämää täynnä oleva ihminen koettelee minua, koska luottaa minuun ja kokee mut niin turvalliseksi, että tohtii piinata mua. Olen onnistunut vanhempana. Kolmas tapa on osoittaa kiitollisuutta itselle ja toisille, jopa asioille. Kiitän itseäni siitä, miten hyvin ymmärsin kuunnella terveesti omia tai toisen tarpeita ja ystävää saamastani avusta. Kiittää voi myös uimahallia, että saatiin uida tai laskuja maksaessa siitä, että yleensä on rahaa maksaa laskuja. Olen oppinut kiittämään jopa elämäni vaikeuksista ja se on crazyä se. Mun ongelmat on luksusongelmia. Alkuun pääseminen voi tuntua hankalalta, mutta tässäkin auttaa ymmärrys siitä, mitä kiitollisuudella voi saavuttaa. Tasapainoisemman suhteen itseensä, levollisemman, nöyremmän asenteen elämäänsä ja toisiin ihmisiin. Teen päivittäisiä kiitollisuusharjoituksia, koska jos en tee, henkinen vireeni on merkittävästi huonompi kuin jos teen. Minulla ei ole syytä olla olematta kiitollinen. Ota kynää ja paperia. Luettele 10 kiitollisuuden aihetta päivittäin vaikka 2 viikkoa putkeen joka aamu ja katso, huomaatko eroa tunne-elämässäsi. Kerro huomioistasi tuolla kommenttikentässä. Olisi kiva kuulla, mikä tekee susta kiitollisen. Paina vielä tykkää painiketta ja kanavan punaista tilausnappulaa, niin tiedän, että oot siellä. Kiitos jo etukäteen.